Hyvää päivää, nuori herra. Tässä on takana tämmönen taulu. Terve. Moi. Mikäs noin naurattaa? Mitä sä sinne mahut? En mä ihan niin läski ole. Ootko veikkausmiehiä? Joo, ilman muuta. Tämä on semmonen veikkauksen tieksiä puhuva pysäkki. Ja meikäläinen on hommattu tänne vähän niinku kiittää kaikkia näitä ihmisiä, jotka on pelannut veikkauksen pelejä. Okei. Koska siisti. Niillä tuetaan kato kulttuuria ja urheilua ja eli kaikkea mitä meikäläinen harrastaa. Ootko menossa peliin tänään? Siellä olisi Tepsi Kalpa. Ai jaa, mikä se nyt naurittaa? Mä oon Stadin kundi hei. Stadin kundi, joo. Me äkkiä kotiin täältä. No sit on mä tossa Venäjä Dösa just. Joo.